moottori löytyi. Tossa oli aika hyvä spawni. Mulla on käynyt pullot. Onko Arto kuolla? No vittu, älkää sanoko mulle, että Shifti ei tee mitään ilmassa. Mä sanonut mitään. Mä sanoin jälkeenpäin. Shifti tekee asioita ilmassa. Mä sanoin jälkeenpäin. No etkä sanonut. Sanoinhan. No etkä sanonut. Koska sinä sanoit, että sit me kokeilin sitä tässä hypyssä. Tässä hypyssä? Ja Robertin. Joo. Vittu Kviksen. Sano nyt, että se kuoli vielä. En kuollut. Sen nuolas mun jalkoissa Täällä on storage. Oi, laserpointeri 78 vittu. Ja pelli. Minulla on yli 100. Minulla on helposti yli 100. Minulla on joku 150. Mulla on inventori täynnä. Niin vähän takaisin. Ettikää ja löytäkää. Mullakin on joku 150. Lähetään vaan. Joo. Lähetään vai? Joo. No, jos sulla on mitään, niin tuu vaan. Mulla on 30. Tuu vaan. Joo, riittää. Tuu. Vittu painava, kun sä Mulla on 42. pullot ja airhorni. No sit se riittää. Mulla on remote, belli ja laserpointeri. Kun mä sitä koomista mudia tohon Airhorniin. Eikä meillä ole bonk-signiakaan. Me pysty bonkkailemaan. Ei niin. Tää tylsää. Vittuako me sitä käytettäisikin? 6, nice. Täällä on 178 nyt chipissä, nyt tulkaa. Sä voit vaan laittaa, pistä vaan lähtöä. Vittu, onks meillä tarpeeksi? Pistä vaan, on. Okei. Sori Vilmi. 350. Mä pääsin. Nice. Okei, tää on ihan vitu iso. Tää on niin iso time save. Jumalation. Vittu mikä spavni. Se tirvi täyteen. Onks sulla iso objekti invis? Ei oo. Heitä yksi. Droppa yksi. Ja ota toi kyltti. Okei, no mä otan sit kyltin. Okei. Nonni. Siinä on avainmaas vielä, missä tarvit. Ei Arttu tarvi. tulee perässä. Arttu ei tuu perässä. Arttu ei tuu perässä. Sitten se luukku aukeaa. Vittu. Laita se vittu, laita. Auki. Me vaan. Nonni. Vittu meillä on sprinttipohjalla näköjään. Tää saattaa olla top 10. Vittu mä sanoin, jos Ostan ne. Noniin. Ja klipille. Ei vielä. Älkää nyt vielä. En vielä. Ja klipille kohta. Milloin kohta? Nyt. Nice! 301! Hurray! Come on! Aika vitun kova!